nyt on Minecraft Part 3 kaverin kanssa siis. Ne ei sama tipu jollekin veitsen luolaan. No varmaan on kaveri tässä samassa luolassa. Onko siellä? Näyttäisikö sieltä, että sieltä olisi hakattu jotain? Mä en tiedä missä sinä olet kaveri. Odota kaveri. Älä liiku. Moro. Mä näen sun nimeä. Minä hakkaan minun crafting tablein. Oh my god. Joo, älkää ihmetellä, kun meidän pitää... Jos me löydetään kyllä hyvä asia. Sitten jos kaveri, meidän pitää sitten löytää vähän tuolla lampaita. Pari lampaa. Sanna safkaa, kun sulla sitä on. Sulla on safkaa, mulla ei. No, syö sun safkat. Syö safkaa, niin... Tämä on niitty, kaveri. Tämä on niitty. Onko sinulla vielä ruokaa antaa minulle? On 2. Saanko minä ne? Minä tänne. Siinä on lampaita. Minä näen. Täällä on 2 lammasta. Mä tarvitsen lampaat. No, saanko minä ruuat? Mä droppasin sinne sulle ehkä vähän se. Nyt meillä on taas se bedi. Anna mulle sitten se viimeinen vielä. Okei. Onko sinulla ruokaa? Tarvitsen. Vaihtokauppa. Hei. Joo. Nyt on. Siinä. No. Mennään. Minä hakkaan tämän possun tästä. Ei kun tapaat sen possun siitä. Menikö... Nyt jatketaan, koska meidän piti vähän etsiä tavaroita. Ja sitten me puhuttiin, että ei ne asiat kuulu videolle. Niin. Tää on tätä samaa jaksoa. Kaveri lähti yksin. Se meni tonne mun mennä. No pitäisi löytää kylä. Kaveri, kylä. Tänne päin. Ei, mutta se ei jatku niin paljon. No, katsotaan, jos kuka löytää ensimmäisen kylän, niin sitten Se voittaa. no, se saa kylän. Omat. Näin sen kylään me jäämme. Okay. Tuolla on isompi mahdollisuus, että löytyy kylä. Ai mulla. Niin kaverilla. Ei nyt on minulla ei Nyt. Lehmä. Aika no. Jos kaveri kuolee nälkään, niin ei ole minun vika omaa. Sitten hänen kannattaa laittaa respawn pointia ja kannattaa tehdä bedi, kaveri. Sitten kun tulee yö, niin täällä on muuten lammas. Kurpitsa. No, minä. Se on talteen. Kaksi lammasta, hyvä. Possu. Lammas. Nyt voi minulla löytyä. Tosi hauskaa. No. No, sen mennään tuonne. Yritetään etsiä tässä jotain. No, tuonne päin. Kaveri on pienen mahdollisuudet löytää kyllä. Hän on keskellä metsää ja minä olen niityllä.
Possumi-biome. Toi on iso. Nyt on kyllä. Ja näitteellähän on mun mielestä aina joskus voi olla kylä. Niin, tosi hyvä asia. Todella hyvä. Nyt sulla on isommat mahdollisuudet. Jos kaveri tämän löytää myös ja on katsonut koordinaatteja fiksusti, niin voimme olla yhdessä taas. No, jos hän halusi kuulemma etsiä minut, niin tälleen se on. Nyt kaverikin tänne löysi, on siis tuossa. Niin tästä kun hakkaan, kaveri odottaa, hakataan tästä nyt puuta tietenkin. Tämä on hieno puumateriaali. Niin tuskin mä hakkaan täältä. Kato minkälainen. Vau, onpa se syötti. Minä hakkaan kyllä minun tästä. Tämä on minun mielestä tämä hieno puumalli. Tämä on hyvä ja hieno puumalli. Hakataan molemmat 16. Okei. Niin saadaan vähän. Minun puusta minä sain ainakin nyt, kuinka paljon tätä on. Niin. Tällainenkin biome löytyi. Kaveri, tee sinulle bedi. Kohta yö tulee. Kaveri. Joo. U2. Pystyisin tehdä 2 sänkyä. No. Mutta jos saisimme saplingin, odotamme vain saplingin. Kaveri, kuulitko? Odotetaan sellaista saplingia. Tiedätkö mitä saplingi on? En. Se on se, kaveri, se on se millä hakataan puu. Ei kun saplingi on se millä kasvateltaan sitä puuta. Kato. Joo. Kohta, kaveri, tee sinulle sänkyä crafting table. Mulla on crafting table ja apua. Tule minun luokse. Tai mä teen näin. Oh my god, kaveri. Kaveri, mennä nyt ylös. Kaveri, nyt tee crafteri, kun sinulla on sitä. Sinulla on cherry blossom puuta. Sinulla on varaa. Tee 1 crafteri. Ja nyt maahan. Ja sitten tee bedi. Ja nyt nopeasti laita se plessa. Sinun pitää mennä. Toinen yö. Siinä on minun puuita. Tämmönen. Olenko minä oikein? 4. Tässä on speederi. Nyt minä täällä seikkailemaan näiden maiden yllä. Älä mennä nyt tuonne. Yes. Mennään, sinä olet. Kaveri, mennään. Missä sinä olet, kaveri? Kaveri. On lammas. Ei voi olla totta. Kaveri, varo. Siellä on noita myös. Juokse pois, kaveri. Laita sinulle respawn pointti. Mä pistän jo. Ei, laita bedi. Laita bedi. Maahan. No nyt jos kuolemme, niin ei ole hätää. Sä et voi kuolla tuohon efektiin. Tuohon efektiin kaveri ei voi kuolla. Sä et voi kuolla, mä tiedän sen. Mäkin olen saanut monta kertaa tuon efektiin. Missä se noita on? Okei, nyt lähdetään. Mulla ei puuta, kaveri. On tossa. Mä hakkaan vielä nää viimeiset. Sanjerublos. Kierretään täältä ihan sivukautta. Kierretään täältä sivusta tällöin kaartaan. Tästä.
Se olisi nyt Minecraft Part 3. Morjesta!